Kato toi vähän rohmus toi Närveli tosta. Se ei petä. No ja jalat vaan sitten valikoilla siellä ja Antti vastaan Jouni, ja siinä mennään sitten Keski-Suomen miehet periaatteessa vastakkain. No niin, vetoja lähti ja tasainen veto, niin mä sanon tästä tulee tasainen veto ja sen näköisiä äijä, että heti ei helpoteta, ei vieläkään helpoteta. No niin ukot, siinä on kuule leikki kaukana. Lapinlahden veto meinaa vetää, mutta ei tiedä. Jalaselle jalas kiristää, ei pyrkää, voi kauhean mitä juttuja tulee ja miehet puhisee kohta johonkin. Nyt on hyvää vetoa, nyt on vetoa hei. Ei mene helpolla. Koittakaa, no niin, se meni sinne. Lapinlahden ekoisesti. Jalaselle jalas voitti tämän tapan. Hyvät miehet oli. Oli tiukka.